Kumpi löytää edullisemman takin? Okei, kärätti. Tässä on hullu alennus. Tähän. Okei, mä aloitan. Mulla on tästä tää Rukan takki. Tää oli vaan 40. Tää oli ihan sairaas ales. Ja mulla on tää Replikin lasten softshell-takki. Tää oli vaan 28 €. Tääkin oli alennuksessa. Eli kumpi nyt löytää edullisemman repun? Repun, okei. Parikymppiä, 30. No mä voin aloittaa. Mulla oli Puman reppu. Tää oli 17 € alennuksessa. Mulla taisi olla 20 tää Björnborgin reppu. Okei, miten sit edullisempi urheiluväline? Okei, urheiluväline. Kalliita. Tää on niin varma voitto oikeesti, ei mitään rajaa. Mun oli futispallo ja tää oli vaan 13 €. Vitsi, mulla oli sulkkismailla. Tää oli alennuksessa 30. Kumpi löytää edullisemmat kengät? Okei. Kengät. Vitsi, nyt pitää löytää. Kyllä ihan sikahalvat. Nämähän on alessa. Nää on 25 €. Addun kengät 25 €. Mulla on täällä nappikset. Nää oli alennuksessa 30, eli vitsi sä taisit voittaa tän. Femmalla.